Minä haluan nähdä sen pöhköpäisen kuninkaan, joka haluaa tulla onnelliseksi! Juu, ei. Sydän, missä oletkin? Muista, että et elä enää kauan. Laula. Ruususta ja satakielestä. Montako 4 kilometriä on sinun valtakunnassasi? Tiedän korkeutenne. Tuo dinosauruksen luuranko on ainakin 1 000 000 vuotta vanha. Sen pahempi sille. Kaivaukset vievät liikaa aikaa. Pitäisikö tie rakentaa juuri tähän? Asiasta on 10 tutkimusta. Siinä tapauksessa tien rakentaminen aloitetaan heti. Kuninkaalta puuttuu sydän. No kuningas ei voi tulla onnelliseksi ilman sydäntä. Olipa kerran, kauan kauan sitten.